Näyttelijän työssä hienointa ja samalla aika raskainta on se, että sun pitää eläytyä niihin roolihenkilöihin. Sun pitää uskoa niiden maailmaan. Hyvä. Tämä on myös erittäin hieno kuva. Erittäin hieno kuva toikin. Jos et sä oikeasti usko niihin, jos et sä pidä niitä totena, niin ei sä katsojakaan usko niihin. Jos katsoja elokuvateatterissa kokee jotakin, hetkessä unohtaa itsensä ja seuraavaan tarinaan, niin silloin ohjaaja on työssään onnistunut. Veikkauksen etuasiakkaana saat kaksi lippua yhden hinnalla kotimaisiin elokuviin tiistaisin.